Nyt ollaan taas Nuuksiossa. Mutta talvella. Ja on kyllä ihan kiva keli. Aurinko paistaa. Aika vähän käy kyllä tuuli, mutta taivas on kovin sininen. Tälläkään kertaa ei tule mitään hirveän pitkää vaellusta. Lähinnä tää on enemmän tämmönen fiilistelyretki. Tässä on niin paljon tavaraa, mitä pitää vielä kokeilla. Ja tää nyt eka kertaa talvella itsellekin. On nyt tämmöisellä yhdysreitillä, minkä pitäisi syödä Haukkalämmölle. Ja sieltä sitten Punarinnan kierrokselle. Ja kohteena on loppujen lopuksi sitten tietenkin Holmasaarijärvi. Holmasaarijärven laavu- ja telttailualueet. Käydään vähän yöpymässä siellä hämökin kanssa. Haltialta Haukkalammelle kulkeva yhdysreitti on sitten merkattu tämmöisillä oranssinvärisillä laatikoilla, joissa on musta maali keskellä. Niitä lähdetään seuraamaan. Ei ole hirveän pitkä matka, mutta taakka on raskas. Tänne suuntaan. Ei, tänäänkin on vissiin liukasta. Viime videolla oli liukasta vähän muun syyn takia. Niin pirun märkä. Aina on nämä uudet rautaset portaat. Kestää kuulemma kauemmin kuin mikään pitkospuu tai mikään semmonen. Kiva kun näistä näkee läpi. Sitähän aina halutaan portaisia. Eikä voi pistää tällä kepillä vaellussauvalla ottaa tukea. No se on yksi pikku miinus, mutta onneksi on kaide. Nyt on aika vaarallisen näköistä. Vaivalloista tää nousu. Ui vitsi. Aika varmoja askeleita saa ottaa. Huhhuh. No niin, nyt alkaa tuntua vähän jaloissa tää kuorma. En tiedä mikä talo on kyseessä, mutta on kyllä tosi hienolla paikalla. No, matka jatkuu.
Koirat haukkuu. No niin, nyt on takana 3,6 kilsaa. Ei se. Aika kauan siinä meni. Kello on nyt 12.42. Tiistai 17. helmikuuta. Aurinko laskee noin 5 maissa. Ja sitten tuleekin pimeä ja kylmä tosi nopeasti. Ei ole mitään hirmupakkasia, että varmaan 5 astetta on se pahinta, mitä tapahtuu. Ja sitten loppuviikkoa myöden sää lämpenee. Melkein varmaan tulee taas plusasteita. Eikä ajattele matkaa. Nyt ollaan... Mä oon nyt saapunut tänne Holmasaarijärvelle, joka on Nuuksion yksi suosituimpia retkikohteita tai alueita. Täällä on aina joku tekemässä jotain päiväretkellä tai polttamassa makkaraa tai... Nyt siellä oli joku pilkkimässä. Saa nähdä, saako tässä vaiheessa mä otan teille tauon. Ennen kuin mä lähden etsiä mitään paikkaa mun omalle leriytymiselle. Mä tarvin 2 puuta, mutta mä ollaan vähän sivumassa. Katsotaan, löydänkö mitään hyvää paikkaa. Kello on vasta 2:30. Vähän yli. Eli aikaa on vaikka mihin. Lounaskin olisi ehkä aiheellista pitää. Mitä? Noin 6 kilometrin vaelluksen jälkeen. Kesällä sen vetäisi 2 tuntia. Nyt vedi vähän enemmän. Huhhuh. No niin. Se tauko nyt vähän venähti. Tässä on keritty syömään. Leikki vähän tulen kanssa, mikä tietysti epäonnistui. Sulettaa lunta juomavedeksi. Oi vitsi, siinä vasta meni aikaa.
ja spriitä. Mut tuli paha tehtyä ja nyt sen oppii. Tai nyt sen pikkuhiljaa sitä oppii. Ei siinä tarvi kuin aikaa ja paljon polttoainetta millä tehdään. Huhhuh. No niin, hämökki on jo pystyssä ja kaikki. Makupussi siellä ja untuva takki ja valo, mutta nyt väsyttää niin paljon, että ei jaksa puhua enempää. Kello tulee varmaan jotain 9. Huomenna saa nukkua vapaasti niin pitkään kuin haluaa. Joo, eipä tässä muuta. Vähän on kylmät jalat ja kaikki jäässä. Tai no kaikki ei nyt ihan jäässä, mutta jos olisi kylmempää, niin olisi jäässä. Joo, eikä hyvä työt. Sähköstä ja kylmää. Terve taas. Oli ihan lämmin yö täällä untuvien välissä. Alaviltti toimii, makupussi toimii, untuva takki toimii. Nyt pitäisi pikkuhiljaa heräillä. Kuten näette, niin vissiin nollakeli. Ei kiva. Eilen oli sentään tyydyttävästi pakkasta. Tänään vissiin keskiviikko. Kello taitaa tulla 9. Edellisellä videolla, kun mainitsin, että kävin 4 kertaa kusella, niin nyt ei tullut käytyä kuin 3. Parannusta. Edistystä. Toisaalta mä kyllä juoin aika paljon, että kannattaa mieluummin paljon juoda enemmän kuin liian vähän. Lumen sulattaminen on kyllä aika pain in the ass. Joo, ei. Seuraavaksi mä vissiin yritän pakata ja aamukahvia ja tällaista. Katella. Aurinko yrittää vähän paistaa. Aika navakka tuuli. Mut se taas toisaalta vie pilviä pois. Niin ihan sininen taivas on kyllä luvassa. Tosi makeen näköistä. Voi tulla vaikka kuinka hieno päivä. Tuonne mäen toisella puolella. Eli tuonne mäen toisella puolella pitäisi olla ympyrkäinen lampi. Niinpä nyt suuntaan sinne. Katsotaan minkä näköinen se on. Aikamoinen tuuli käy. Ei oo niin kylmä kuin luulis, mut kyllä senkin tuntee. Jostain syystä rinkka tuntuu kahta kauheammalta tänään kuin eilen. Joo. Makee mesta. Seuraavaksi olisi tarkoitus mennä Kolperin lammelle. Kolperin kankaan ohi.
piti vähän vaihtaa reittiä, koska toi Kolberinlampi, pääsin aika lähelle sitä, uskoisin, mut lunta on niinku reiteen asti. Eikä mä tietysti mitään lumikenkiä kanna. Joten mä nyt tulin vähän taaksepäin Ympyrkäisen lammelle. Ja nyt suoraan edessäpäin näkyy, en tiedä mikä Saarijärvi, mutta tossa se näkyy jo. Meidän Nuuksion kartta on vähän kärsinyt, niin siitä ei aina näe mikä nimi on. On just ton Taitoksen kohdalla. No, aurinko paistaa mukavasti ja ei oo pilven pilve. Ihan mahtavaa. Ihan törkeen makeeta. Huhhuh. Ja äsken tuuli niin perkeleesti ja nyt tuntuu, että on ihan tyyni. Pilötkä ei liiku. Sitten täällä on ihan täydellinen ilma. Joo. Taidettiinkin sitten löytää Isoholmaa. Haikeeton rämpimisen jälkeen. Ei muuta kuin tonne vaan ja katsoa saisinko mä tulen aikaa. Sille olisi ainakin käyttö. Päästiin tänne Holmasaarijärven telttailualueelle. Täällä on ihan kivan näköistä. Ei oo muita. Minä vaan. Seuraavaksi mä pistän hämökin ja kaiken pystyy. Normaalisti kannattaisi aloittaa tarpista tietenkin, mutta nyt kuvauksellisista syistä me jätän viimeiseksi. Näkee jo sentään mitä teki. Te siis. Joo, aletaan töihin. Makea aurinko kyllä. Jaha, joku lintu tuli seuraksi. Tai menee ohi. Tosi makea tuo aurinko. Mennään vähän katsomaan. On kyllä makea mesta, makea aika. Tässä on vähän polttopuita. Ja tässä olisi vähän lisää. Voitte olla varma, että meni aikaa ja vaivaa. Mutta on se sen arvosta. Tän näköinen sieltä nyt sitten tuli. Risuja vaan päälle ja
On siellä nyt tommonen vaseliini puuvillapallokin, mutta kuivaa on. Varmasti jää kylmää. Tervepä taas. 3. päivä alkaa. Oli ihan mukava yö. Oli vähemmän vaatetta kuin viime yönä, niin silti pärjäsi ihan hyvin. Nyt on kyllä aikamoisen kosteita taas. Vikapäivä. Kun mä oon saanut tossa aamiaisen syötyä ja aamukahvin juotua, niin lähdetään takas kotiin. Tällä kertaa tulen pitäisi saada happea ihan hyvin. Tein paljon pienempiä puita ja paljon väljemmät välit. Viime yönä tuli tehty vähän kiehisi. Katsotaan mitä käy. Akku alkaa käydä vähin, niin teen nyt vähän tiskejä ja käyn sit pakkaajalla. Nähdään reitillä. No niin, se akku vaan alkaa näyttää punaista jo tässä vaiheessa, eli nyt vaan hitonmoinen matka takas autolle. Haukkalemmen läpi ja takas sinne yhdysreitille Punarinnan kierroksen kautta. No jos tää akku oli tässä, niin ei muuta kuin, että toivottavasti oli jotain mielenkiintoista katsottavaa.
Nyt ollaankin takas sieltä, mistä lähettiin, eli haltia on muutama 100 metriä tonne päin. Tuolla menee toi yhdysreitti. Okei, 500 metriä. Joo, ei tässä muuta kuin, että vasen jalka vähän tuusena. Täytyy vähän painottaa tätä oikeatakin. Taas yksi onnistunut retki. Kiitos seurasta. Nähdään toisella kertaa.